Terve terve kaikille, se on Miksy täällä, tai vanhalta nimeltään MR Suomi Kommentary. Tällä kertaa mä tässä teille tarjoilisin nykyaikaisella aseella osa 7 F2000 ja terve myös Suomen pelaajan kattoja, että jos tää nyt sinne menee, kun mä sain Vipkolalta luvan tehdä tällaisen esittelyvideon sinne, eli suurin osa teistä varmaan tietää mut mun vanhalta käyttäjältä, eli MR Suomi Kommentary, kun mulla oli sillä 4300 tilaajaa, jotain tänne päin, ja sitten mun kanava häksättiin. Tai no sitä häksätään koko ajan sen salasanaa. Mä pääsen sinne aina välillä. Sitten se taas vaihtaa. Ennen kuin saanut testaa kaikki virustantorjuntaohjelmat, vaikka kaikki salasanat vaihtanut. Siis kaikki salasanat mä oon vaihtanut monta kertaa. Ja sitten mä oon kattonut, ettei mitään kiilokkereita yhden jätken kai kaikki. Me vaan ei tajuta, miten sen saa. Miten ne saa sen. Joten mä päätin tehdä uuden kanavan ja senpä takia mä sain Vipkalta luvan tehdä tänne Suomen pelaajille tällaisen esittelyvideon, että jos mä sain siitä kautta ne 4000 tilaajaa takaisin, koska mä nyt uskon, että tulee kommentti, että lol, joku helari tai jotain vastaavaa tällaista, mutta äänelle ei voi kukaan ei voi äänelleensä mitään. Ja miettikää sitä, jos teiltä olisi häksätty kanava, jolta olette tehnyt vuoden videoita ja menetätte 4300 tilaajaa. Ei se tunnu hirveän hyvältä kenellekään. Niin sen takia mä sain tehdä esittelyvideoita, mä laisin täältä vähän subbaajia takaisin ja se olisi aivan loistavaa, jos kävisitte katsomassa ja tai edes tälleen. Ja mun kanavallehän tulee niin kuin näette, nykyaikaisella aseella sarjaa, sit sinne tulee moabeja, nyt vielä niin Black Ops 2 julkaistaan, sitten Black Ops 2, sitten tulee Minecraftia, Payday Heist Let's Playtä, sitten tulee Saints Rovin jossain kohtaa alkaa tulee ja kaikkea mahdollista, mitä te voisitte, tai niinku YouTubesta yleensä katsotte, ja mulle saa ehdotella pelejä aivan vapaasti. Joten sieltä löytyy hieman kaikkea, mulla on koneella ihan hirveä kasa pelejä, ja mä pahoittelen tällaista pienestä sönkytyksestä, tulin just koulusta, joten, ja en oo tehnyt videoita nyt tässä aika moneen päivään, just sen takia, koska se kanava häkkeröitiin, ja multa lähti motivaatiosta aivan saman tien, niin en oo tehnyt tässä kommentaria varmaan pari viikkoon. Ne kommentarit, mitä mä oon uploadannut, on ollut ennelta, niinku kuvannut sille aikaisemmin aika monta viikkoa ja uploadannut niitä, joten tässä alkaisi olla tää gameplay, tää oli aika nopea F2 todin nuke, että mutta jos olisi mahdollista 100 tykkäystä, se olisi aivan loistavaa, koska uusi kanava ja tälleen. Ja toivottavasti osa ainakin sieltä Suomen pelaajat tulee tsekkaa mun kanava, se olisi aivan loistavaa ja siinä oli 48 yksi loppustatsi, toivottavasti piditte ja se olisi vaan morjens kertaa.